TPS tässä tilanteessa. Hautaniemi taistelee pallon siinä laidalla. Ajautuu kuitenkin päätyypistä Sohkona keskialueella ja sinne koppii kaukaa. Nyt on toinen Salminen asialla. Äskeisessä Tino ja nyt Toni Salminen. Kaksi ykkönen siinä. Siitä hyvä näköinen syöttö Rajalalle, mutta... Tällä kerran vähän alkoi röpättää siinä. Siellä onkin sitten tilanne toisessa päässä. Tylyn näköistä. Tredje position till öften av Tylfors i Jesse. Engel! Wow! Ein riesiger Schuss des Nationalspielers. Gekommen auf diese Saison, da bringt er seine Kalitze zurück mit dem 1:2. Teď už ale rychlý přechod a 3:2 Filip Forman a je tu i úvodní gól. Tak to je přesně to, co Chodov musí extrémně dobře hlídat. För Tobias Gustafsson och det är kvitterat till 4-4. Det kommer nästan från ingenstans. Det är ju otagbart naturligtvis.